Tällä kertaa aiheena kanvaselementti, eli keskitytään ihan yhteen juttuun vaan. HTML 5 toi tuossa muutama vuosi sitten mukanaan tietysti kaiken näköisiä uusia elementtejä, mistä nyt on tietysti tuossa puhuttukin jo. Ja siellä tuli muun muassa niitä audio- ja videojuttuja, että pystytään linkittämään videota esimerkiksi sivuun. Se tietysti mahdollistaa YouTuben toimimisen ilman flashia. Yksi elementti kuitenkin uusi on canvas, eli canvashan on tietysti englanninkielinen sana ja tarkoittaa sellaista niinku, mikä se nyt on, canvasi, mihin voi ruveta piirtelemään. Taiteilijathan pistää kankaan ja rupeaa siihen sitten piirtelemään, se on canvas. Ja HTML-puolella se on tosiaan sellainen canvas-elementti, mihin tosiaan voi piirtää dynaamista grafiikkaa, eli siihen voi JavaScriptilla lähteä tunkemaan ihan mitä tykkää. Itse tämä elementtihän ei ole sen kummosempi kuin mikä tahansa divi tai vastaava, eli sillä voidaan nyt tässä asettaa jonkunnäköinen ID ja jonkunnäköinen koko. Sitten meillä on canvas käytössä, mihin voidaan ruveta piirtää. Piirto tapahtuu sitten ihan perus JavaScriptillä tässä nyt. Otetaan sieltä se elementti ID:n pohjalta, eli tässä tuo äskeisen kalvon My Canvas. Sitten otetaan siitä se 2D-moodiin ja sen jälkeen tähän olioon sitten pystytään ruveta piirtämään. Tuossa ensin piirretään 4, alkaen paikasta koordinaatista 0,0 ja mennään koordinaattiin 100, 200, ja sillä annetaan tietysti väri sitten tuossa. Piirretään tuolla oranssi. Sitten piirretään viiva, mistä minne. Eli ensin mennään sinne yläkulmaa ja sitten line to 50-100 kohtaa. Ja sitten tuossa piirretään ympyrä tuollaisella arkkomennolla, eli senhän ei ole pakko olla ympyrä, mutta tässä me annetaan kaksi piitä, eli 360 astetta silloin siitä ympyrä muodostuu. Täällä nyt netti on pullolla kaiken näköisiä. Tuossa nyt on HTML5 Canvas tutorial, mistä varmaan jonkunnäköistä settiä pystyy löytämään, jos tuo Canvas enemmän kiinnostaa, ja tietysti kiinnostaa, miksi ei kiinnostaisi. Otetaan tuosta edelliseltä kalvolta tuo. No niin, kun tästä nyt saadaan copypasteltua koodia ja testataan, miten se toimii. Laitetaan vaikka tähän meidän defaultti-koodin tuohon perään, tähän Canvas-elementti, ja sitten copypastetaan sinne tuo vielä tuo JavaScript-koodikin. Eli tietysti kun tuo canvas-elementti luodaan tuossa, meidän täytyy sen elementin luonnin jälkeen vasta laittaa tämä JavaScript-koodi tai vaihtoehtoisesti tietysti script. Tietysti se pitäisi olla sitten jossain body on loadin sisällä, jotta se ei yritä ajaa sitä koodia ennen kuin tuo on tuo elementti luotu. Pastelen siellä ihan omia. No, katsotaan toimiiko se. Eli meillä on tässä tämä sivu. No nythän sinne tuli. Eli piirrettiin tuo oranssi 4 tuonne canvas-elementin yläkulmaan ja sitten sinne piirrettiin sen sisälle tuo viiva alkamaan tuolta 0, 50 ja 100 kohdasta, ja sitten tonne on piirretty ympyrä. Kappasympyrästähän puuttuu yläosa, joten tuossa katsotaan, että se menee koordinaatteihin 320, ja sitten sen koko on halkaisia 40. Halkaisia 40. No, siirretään vähän ylöspäin. Eikö siis alaspäin. No niin, no nyt se ympyrä piirtyy sinne kokonaan. Halkasia, säde, no joku kuitenkin tässä näin, niin saatiin tuo ympyrä piirrettyä, eli sitä voidaan nyt tietysti siirrellä eri paikkoihin. Tällä saadaan tällaista dynaamista grafiikkaa aikaiseksi. Mutta tämähän ei tietysti tämä tarina jää tähän. Tämä canvas-elementtihän tietysti heti kun tällainen tuotiin, niin mihin sitä ruvettiin käyttämään? No tietysti peleihin, eli HTML5 toi mukanaan nämä kaikki pelit, joidenka pyörittämiseen ei enää tarvittu Adobe Flashia. Eli joskus 15 vuotta sitten netissä tietysti alkoi olla noita kaikennäköisiä
pelikikkareita, mitkä oli Flashilla tehty, ne oli näyttäviä, tietysti ihan kivoja ja pelata, mutta ne vaatii sitten sen Flashin, ja nykypäivän puhelimellahan tietysti sellaista on sitä aika vaikea pelata. Nyt tämä HTML5 mukana on tullut Canvas-elementti sitten mahdollistaa, että voidaan tehdä sellaisia pelejä, jotka pyörii ilman Flashia ja toimii sitä kautta myös puhelimessa ihan kätevästi. Ja tietysti mahdollistaa myös tuon WebGL:n avulla oikein 3D-pelien rakentamisen, mikä on oikea 3D-peli kanssa. Nyt voi pyöriä selaimessa ihan samalla tavalla kuin työpöytäympäristössä. Pelihän se on kuitenkin. No, tätähän ei tarvitse alkaa tietysti koodaamaan tuohon Canvasin suoraan. Meillä on kymmeniä erilaisia pelikehitysframeworkkejä. Toista on 2D-käyttöä, toista on enemmän 3D-käyttöä, jotkut toimii molempiin, bla bla bla. Miljoona löytyy. Katsotaan tässä esimerkki Phaserillä. Phaser on 2D-käyttöä tehty. Tämä on vähän naurettavan helppo framework, jos multa kysytään. Eli jos tuo jQuery oli suht simppeli oppia, niin Phaser on ehkä jopa vielä helpompi. Mitä se tarjoaa? No se tarjoaa fysiikkamoottorin, spriteen käytön, erilaisten elementtien ryhmityksen, animaatiot, partikkeliefektit. Pystytään handlaamaan näppäimistöä ja hiirtää ääniefektejä YMS. Eli niin kuin tässä kuvassa jo näkyy, niin se peli saadaan kyllä toimimaan puhelimessa, ei siinä mitään. Täältähän nyt löytyy sitten tietysti tutoriaaleja ja esimerkkipelejä, ei siinä mitään. Löytyisikö meiltä täältä se meidän täältä vaikea löytää sitä nyt esimerkkejä, mitä tässä haen. Tää siis tosiaan, Phaser toimii Cloud Ysissä ihan varsin hyvin, ei siinä ei ole ongelmaa. No, ja siis kattavasti löytyy ihan kaiken näköistä demoa ja demoa ja esimerkkiä, siis Phaser tutorial. Tuolta se nyt löytyy ilmeisesti se, mitä mä olin hakemassa. Ei se nyt tää ollut. Tässä. Eli tässä on ihan kätevä tutoriaali, mikä esittelee tämän Phaserin. Tämän pohjalta nyt tässä heitetään vastaavanlainen demosetti. Mulla on nyt täällä erikseen Phaser-kansio tehty tänne www:n alle. Täällä on ihan tyhjä HTML-tiedosto. Sitten täällä on tää Phaser-kirjasto. Siellä on vain yksi JavaScript. Tiedosto. Ja sitten on muutama kuva tässä valmiina, eli mulla on tällainen kuin background PNG, sitten on tällainen puddle green ja red, ja sitten on tällainen brick, tuosta tiiliseinää olevina, ja sitten on tällainen tyttönen, tämä on animaatio, eli siinä on 9 eri freimiä tuossa samassa. Näillä kuvilla me saadaan rakennettu peli. Internet siihen on ihan täynnä, jos lähdetään jotain spritejä hakemaan, niin täältähän löytyy kuvahaulalla, kuinka paljon, ja kun määritetään käyttöoikeudet, että niitä saa käyttää uudestaan, niin täältä löytyy kuvia, eli tuosta esimerkiksi löytyy toi hahmo, mitä mä tässä nyt käytän, ja vastaavasti se putellikuva oli kans täällä jossain. Jostain löytyi, mutta jos ei itse osaa piirtää tai jaksa piirtää, niin valmiita spritejä kyllä löytyy, mitä voi sitten käyttää. Vapaasti lisenssoituja siis, mitä voi käyttää. No, mutta kuitenkin siihen koodin tynkää, eli tuolla oli nyt Phaser-kansio, jos en ihan väärin muista sellaisen tein. Oliko se nyt Phaser? Oli. Ja sitten siellä on game.html.
game.html. Noin. No, tuota. Tuo voidaan sulkea, otetaan tuo. Tämähän on nyt ihan siis tietysti tyhjä tää tiedosto. Tässä menee hetki, kun työnnetään tyhjästä meille peli, mutta ei se mitään. Eli ihan perus tehdään perus tota perus HTML-tiedosto. Ja tähän nyt tietysti sitten linkitetään toi meidän kirjasto, mikä on siis tuolla JavaScript-puolella. Sinne ei kyllä tullut pistettä. Näin. Se riittää tällä erää. Kodia. Noin, eli nyt saatiin Phaser Demo lukemaan ruudulle ja tuo kirjasto on linkitetty. Nyt sitten ei muuta kuin ruvetaan koodaamaan itse peliä. Niin hyvää koodia. Eli aloitetaan se nyt sillä, että me luodaan se peliolio. Eli ja sehän on nyt siis tietysti new phaser.game. Ja sille kerrotaan, että minkä kokoinen tämä meidän pelimaailma tulee olemaan. No, leveydeksi voidaan antaa vaikka 1500 pikseliä ja sitten korkeudeksi vaikka 700, niin se mahtuupi tuohon meikäläisen ruudulle. Sitten siinä on vähän muuta parametreja. Kerrotaan tuo parametri piti jättää tyhjäksi, no joo se. Ja sitten kerrotaan ne metodien nimet, mitä tullaan käyttämään preloadiin. No yllätys, käytetään sen nimestä metodia kuin preload. Sitten mitä käytetään sellaisen create ja sitten update. Noin. Siinä meillä on nyt peliolio. Ei edelleenkään ruudullettu mitään, ei haittaa. Sitten me tarvitaan paljon muitakin juttuja, mutta perehdytään niihin kohta. Nyt tehdään noin funktiot, mitkä tuossa määritettiin. Eli ensimmäinen on function preload, joka yllätys lataa tavaroita. Sitten meillä on toinen funktio nimeltä toi create, joka luo sen pelimaailman. Sitten meillä on vielä se ehkä kaikkein tärkein
tärkein funktio, eli toi update, jossa tapahtuu se, niin kuin se itse pelin ajaminen, pelilogiikka. Eli täällä preloadissa me nyt sitten käytännössä vaan ladataan ne kuvat. Kuvat, mitä me käytetään. Eli meillähän nyt oli siellä se prick. Ja se oli asset kautta prick.png. PNG-kuvat on kivoja. Ladataan sieltä nyt vaikka sitten se backgroundi, niin sillä päästään piirtämään jo ruudulle. Noin. Sitten mennään tänne create-puolelle. Eli pystytään nyt sitten lähteä rakentamaan. Määritetään ensin, että meidän peli käyttää fysiikkamoottoria. Eli määritetään physics start system ja annetaan sinne parametriksi phaser physics arcade. Eli tämä käyttää sellaista arcade fysiikkaa. Tuolla oli muistaakseni kolme eri vaihtoehtoja, että ei käytetä fysiikkamoottoria ollenkaan, käytetään sitä arcade-fysiikkaa tai sitten käytetään sellaista vähän realistisempaa. No, emme tässä nyt mitään realistista peliä olla kuitenkaan tekemässä, niin ei tarvi siitä välittää. No sitten tehdään tähän nyt se tausta, eli asennetaan sinne yksi sprite. Ja mistä mihin, nolla nollasta lähdetään liikenteeseen ja mennään niin isoksi kuin tämä alue on, eli määritettiin se 1500 ja 700. Ja sitten tietysti kerrotaan, että mitä käytetään. Käytetään backgroundia. Katsotaan, toimisiko. Noniin, nyt meillä on tässä siis pelikenttä. Sinne tuli tuo background sprite käyttöön. Se skaalautui. Tai siis ei skaalautunut, vaan monistui sinne kivasti. Joo, no ladataanpa sitten, meillä oli noin prikit jo käytössä, eli lisätään tänne muutama tollanen hyppyalusta. Eli tehdään tänne niinku platforms. Eli meillä on nyt tietty ryhmä. Ryhmä tässä näin näitä pelimekaniikkajuttuja. Noin. Eli sitten asennetaan sinne ton ihan pelialustan pohjalle jonkun näköinen lattia. Eli mistä lähdetään liikenteeseen? Lähdetään nollasta. Kuinka korkealta lähdetään liikenteeseen? No sit se voisi olla tuo
tuo meidän pelialue 1500-1700 miinus 64, että saadaan tuollainen kiva jako siihen, eli 636. Ja mitä sinne laitetaan? No sinne laitetaan se brick, oli se meidän tiili, noin. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Tapahtuuko mitään? No sinne tuli meidän tiili. No niin kuin näkyy, niin ei se nyt ihan vastaa ehkä sitä, mitä me halutaan. Tämähän ei nyt ole ihan olla reunassa, eikä se ole mettänne oikeaan reunaankaan asti. Sehän on tietysti ajatus, että me saadaan tänne kokonainen lattia. No, säädetäänpä sitä vähän lisää. Eli ensin tehdään niin, että ground set, siis scale set to 4 ja 2, eli skaalataan sitä 2 kertaa tänne y:n suuntaisesti, 4 kertaa x:n suuntaisesti. Nyt meillä on pelialueella lattia. Sitten vielä määritetään, että ground body immo noin. Hienoa nyt se, että liikuu, eikä sitä tarvitsisi sen enempää välittää. No sitten tietysti olisi kiva, jos meillä olisi joku pelaaja. Otetaan tänne pelaajakyyntiin. Tehdään tänne alkuun pari muuttujaa. Eli meillä oli nyt toi platforms. Sitten meillä on player. Näppäimistä tulee tuohon kursor. Muuttujaa, eli mehän täytyy koko ajan lukea näppäimistöä. Muutenhan tietysti pelin pelaaminen on vähän vaikeampi. No sitten tulee vähän jotain muutakin, mutta ei me murehdita niistä vielä. Sitten kun tämä pelihahmo on, ei nyt ollut pelkkä kuva, vaan se oli sprite. Siellä oli useampi kuva siinä samassa tiedostossa. Eli sieltä haetaankin tuollainen sprite sheet. Sellainen pelihahmo oli girl. Noin. Ja otetaan samalla nyt se kursorikin toimintaa, eli kursor. Laitetaan taas S, koska mehän käytetään useampaa näppäintä. Kursors, noin. Mitä se on? Se on gain input. Keyboard create cursor keys. Eli otetaan noin nuolinäppäimet mukaan. Niitähän me tässä halutaan käyttää. Vieläks tää meidän peli rakentuu sinne? Kyllä. Sitten tosiaan meillä on nyt se lattia tehty tuohon pelikentälle. Nyt tehdään se player. Eli lisätään sinne sprite. Minkä kokoinen se on minne kohtaan se lisätään? No lisätään se nyt tonne aika, niin kuin ajatellaan, että se tulee tonne noin tonne vasempaan reunaan. Eli laitetaan alkaa 10 pikseliä. Sitten 600, niin se ei tule ihan sinne alareunaan, se ei tule minkään päälle. Ja mikä sinne laitetaan? Girl. Toimisikohan nyt? Ei tullut vielä. Toimisikohan nyt? Ei vaan ole vieläkään. No, jatketaan tässä. Sitten Hetkinen, mä oon ihan omiani tänne määrittänyt. Siis tänne piti tietysti määrittää siis, kun tää nimenomaan tää tyttö PNG sisältää useita kuvia, niin me kerrotaan kuinka isoja ne osakuvat on. Ne on 42 kertaa 45 pikseliä. Nyt sinne tuli se tyttönen ruudulle ja näköjään meni ihan väärään paikkaan, koska se on nyt tuolla jo
tuon toisen päällä, eli laitetaan vähän. No nyt se on siinä. No jännä, kun se on nyt ilmassa ja me ei pystytä sitä edelleenkään nuolinäppäimillä liikuttamaan. Niin tehdään nyt vähän juttuja vielä sille meidän pelihahmolle, eli tuota. Ihan ensimmäiseksi, kun meillä nyt oli se fysiikkamoottori käytössä. Niin asennetaan tuo pelihahmo siihen fysiikkamoottoriin. Sen jälkeen tehdään sille tota, sille pelihahmolle vähän sen niinku massaa ja muuta kimmoisuutta. Eli y-akselin suuntaa pystysuuntaan tehdään pikkasen kimmoisuutta ja samoin tehdään sille y-akselin suuntaan painovoimaa, eli noin. Katsotaan, mitä sitten tapahtuu. No nythän me saatiin sinne se meidän pelihahmo. Nyt se alkaa elää fysiikkajuttujen mukaan. No se menee nyt vielä pelilattiasta läpi, mikä ei tietysti ole kiva. Eli kerrotaan sillä, että se ei saa mennä pelilattiasta läpi. No, nyt se ei enää pääse menemään lattiasta läpi. No, niin kuin huomataan, se kyllä meni nyt sen lattian päälle, mitä me ei haluttu, eli sitä vielä pitää pikkasen säätää. Mutta ollaan päästy eteenpäin. Ja sitten lähdetään sitten lähdetään sitten tehdä tälle pelaajalle nyt vielä sitten, että sitä päästäisiin liikuttamaan, eli ensin määritetään animaatiot. Määritetään vasemmalle. Ja siihen mitkä siellä nyt siellä meidän kuvatiedostosta oli siis 9 kuvaa, joista 4 oli vasemmalla, 1 oli paikallaan oleva ja sitten 4 oli vielä oikealle, eli laitetaan sieltä itemit 0, 1, 2 ja 3, niin näähän on, menee nämä kuvat on sitä, kun se kävelee vasemmalle, kuinka nopeasti se kävelee, tehdään 10 freimiä sekunnissa, mikä voisi olla ihan hyvä, ja sitten tehdään samanlainen oikealle päin kävelyyn. Eli sinne sitten 4 on se paikalla oleva freimi, mutta 5, 6, 7 ja 8 on oikealle kävelevä. Ja sitten me tarvitaan se itse kävelyhomma tietysti. Tarvitaan paljon muutakin, eli säädetään ensin, ettei se pelaaja nyt pystyisi sitten menemään mistään noista palkeista läpi, eli nyt kun se meni tuosta palkista jo läpi, niin tehdään sinne vähän säätöä, eli nyt se ei mennyt enää siitä läpi, kun me estettiin se. Noin, no se on ihan jeessi. Sitten kierroksella player. Velocity X kohdalta laitetaan 0. Ja sitten tehdään nämä näppäimistö lukuhommat, eli ne on nyt simppeleitä, kun meillä on olemassa se kursors
left, eli jos vasen näppäin is down, eli jos vasen näppäin on painettuna, niin sitten tehdään jotakin. Yleensä siinä tapauksessa pelaajaa vaihdetaan, tai siis pelaaja jos vasenta näppäintä painetaan, niin pelaaja laitetaan kävelemään vasemmalle, eli laitetaan sille vähän liikettä. X-suuntaista liikettä, ja koska se menee vasemmalle, niin se on miinusta, miinus 200. Ja player animati ons ja play. Ja nyt minne, eli vasemmalle. Katsotaanpa. Ei toimi vielä mikään, nyt on typotettu jotain ilmeisesti. Lisätään tuonne nyt kuitenkin se tietysti tämä pelaaja pystyy menemään myös oikealle. Jolloin me mennään oikeaan suuntaan. Noin. Nyt ei kyllä tää ukko edelleenkään kävele mihinkään. Missäs meillä nyt on siis vika? No, nyt pikkuinen paussi ja katsotaan missä vika. Ei ollut missään vika, se ei vaan jostain syystä ollut free pressannut. Eli nyt tämä meidän neitokainen kävelee täällä, kun painetaan nuolia vasemmalle ja oikealle ihan kivasti. Mutta niin kuin huomataan, niin se nyt jää kävelemään, että mä en paina mitään näppäintä, mutta se kävelee edelleen. Eli tätähän me tietysti halutaan, eli tehdään tänne vielä tänne updateen kaivataan. Pari muuta, eli jos me ei nyt paineta loppuu akkukin vielä. Noin. Ei paineta mitään näppäintä, eli ei ole olemassa tuo vasen tai oikea näppäin, ei painita mitään, mutta vasen tai oikea nuoli ei ole alhaalla, niin silloinhan me laitetaan animaatiot pysähdyksiin. Ja määritetään, että mikä
frame on käytössä, eli se frame, mikä tulee päälle, on nyt se neljäs frame tai viides frame, joka on numerossa 4, niin nyt se nyt kun kävellään, niin sit se tota, kun ei enää kävellä, niin se hahmo pysähtyy ja katsoo tänne ruutua kohden. Helppo homma. No sit olisi kiva, jos se vielä saataisiin tota hyppäämään, eli katsotaan, jos tuota ensinnäkin tuo ylänuoli on tietysti painettuna. Sen lisäksi pitää tsekata, että jos toi pelaaja on jonkun palkin päällä. Muutenhan se voisi hypätä ilmassakin, niin sehän ei ole taas niinku. Eli nyt ehdot kun täyttyy, niin sitten me voidaan laittaa sinne nyt laitetaan Y-suuntaista juttua sen tietysti negatiiviseen suuntaan lähdetään ylöspäin. Ja nyt saatiin se hyppäämään. Ja nyt kun siellä on se pikkuinen bounce, niin nyt kun tää kilahtaa alaspäin, niin se vähän tulee pomppasee tosta. Ja osaa nyt sitten juosta ja kävellä. Ja tästä tulee sellainen perinteisen tasohyppelypelin näköinen tekele, eli näitähän 90-luvun alussa oli vaikka kuinka. Onhan ne tietysti vieläkin. Edelleen hyviähän ne on. No sitten tähän pitäisi vähän pitäisi lisätä tähän peliin jotakin, että se olisi jotain mitä pomppia, eli lisätään sinne pari hyppyalustaa. Tehdään tuollainen muuttuja ja nyt lisätään muutama. Letke on platforms ja create. Nyt tehdään lisää näitä. Tuossa äsken tehtiin se pohja tälle pelille, niin tehdään muutama lisää. Lähdetään tuolta pakkasen puolelta, niin saadaan vähän lyhyempi. Ei sinne mitään, kun sinne kirjoitetaan brick, eli mistä ollaan tekemässä tätä. Ja sitten no niin, sinne tuli nyt tuollainen yksi palkki. No sitten muuta kuin tuota, tehdään näitä muutama sinne. Pärjättäisikö me vaikka 5. No niin, nyt täällä on pelikentällä sitten näitä paikkoja, jotka päällä voi hypätä. Aika kiva tasoloikkinen tai tasohyppelypeli mä kehittyy. Nythän tässä pelissä on tietysti, niin kuin tää pelienkin alkaa toimia tässä jo ihan muutaman minuutin koodaamisella, mutta nyt tässä ei ole mitään niin kuin pelattavaa, eli tää peli lopu koskaan tai se niin kuin pelin sisällymykset puuttuvat. No ei se mitään, lisätään sinne niitä, mulla oli niitä palleroita olemassa tuolla. Eli siellä on nyt noi palkit, sit on pelaaja, sit tehdään sinne purkkeja. Eli lisätään tänne nyt sitten War Guns. Eli niitä purnukoita sitten. Ja
Näitä tehdään siis iso ryhmä sinne. Tehdään niillä tehdään, että ne on niinku ns. Fyysisiä objekteja. Nyt mulla oli tosiaan siinä vihreitä ja punaisia palleroita, eli ensin tehdään punaisia, tai no siis sattumanvaraisia järjestyksiä halutaan tuohon kentälle vihreitä ja punaisia palleroita. Eli se saadaan tällaisella hienolla algoritmilla, eli arvotaan ensin tuollaiseen tuohon do while, mitä tapahtuu? Mitähän mä nyt oikein painelin? Do while silmukka. Joka arpoo meille sieltä sattumanvaraisen luvun, ja 15 kaikkiaan halutaan näitä putelleja tänne ruudulle. Ja jotta ne ei arvoonnu toistensa päälle, niin pitää tietysti katsoa, ettei sieltä tuolemaan tuolla toisen päällä on jotain muuta kuin -1. Eikö siis suurempi kuin -1. Ja sitten siinä tapauksessa lisätään tonne taulukkoon tuo X. Näin. Eli ensin on päätetty arvottu noiden punaisten palleroiden paikka, niitä tulee sinne nelisen gibaletta, ja sitten sen jälkeen tehdään silmukalla niitä palleroita sinne enemmänkin. Niin kauan, että se on pienempi kuin 1500 jaettuna 70, eli pistetään ne 70 pikselin välein ne pullot sinne kentälle. Ja jos zeroes nyt tehdään sinne luodaan sinne nyt yksi putelli, ja mihin kohtaan, no se tulee tuohon i kertaa 70, tosiaan lähdetään sieltä alusta vasemmasta reunasta ja mennään loppuun ja laitetaan ne ihan tuonne ruudun yläreunaan ja mitä sinne laitetaan? Laitetaan sinne green. Ja muussa tapauksessa nyt se teki tonne sulut. Tehdään nyt tuohonkin sitten sulut. Muussa tapauksessa tietysti laitetaan sitten red. Olis mulla ne pullot ladattu? Eihän mulla niitä pulloja ollut ladattu ollenkaan. Green ja bottle red. Tää on nyt siis green ja tää on red. Nyt päästään käsiksi noihin itse putelleihin. Tuolla on
oltiin niitä tekemässä. No nyt kun me on laitettu ne, tai siis luotu tuo pullo, niin sillä, sitä täytyy vielä vähän säätää. Jos me laitetaan sinne ruudun yläreunaan se, toimiiko, tekeekö tämä muuten nyt jotain. Ei se vielä edes niitä vuos sinne. Niillähän täytyisi antaa kans jonkunnäköinen painovoima. Eli me on nyt tuossa luotu se putelli. Body. Ja sitten annetaan sille nyt gravityä. Ja taas yyn suuntaisesti. Se on 100. Ja sitten tehdään jokaiset pullosta vähän erilainen. Eli annetaan sinne vähän sen sattumanvaraisuutta, niin ne pomppii vähän eri tahtiin siellä. Sitten annetaan myös vai saataisikohan me nyt sinne jo pomppimaan, ei nyt tullut vieläkään. Laitetaan niille myös sitä pomppua siihen, että ne pomppaa sieltä lattiasta ylös, joten tässä on sitten jotain niinku oikeasti tekemistä tässä. Ja kun laitetaan ykkönen, ns pomppii ikuisesti. Niin nythän niitten kyllä pitäisi tänne tulla, jos se nyt ihan väärin tätä koodia niin tulkitse. Niin, no ei ne tietysti tukku, ei niitä ole täällä laitettu Tai no siis tuossa laitetaan. Cans ja sitten. Ei tule vieläkään. Mitäs vielä puuttuu? No, pitää vissiin taas vähän pausatella ja katsoa, missä mun typo on ollut täällä nyt. No niin, no nyt on kaikki typot saatu korjailtu. En tässä nyt siis mitään muuta ongelmaa ollut, kuin että tuolla tuo Zeros oli kirjoitettu ihan miten se sattuu sinne sun tänne. Eli nyt kun tää alkaa, niin nyt mä noitakin kerkesin jo siirtää. Laitetaan sun takas tuohon nolla kohtaa. Eli sieltä lähtee nyt ylhäältä. Ne on sattumanvaraiset punaiset pullot laitettu ja sitten siellä on vihreitä pulloja. Tarkoitushan tässä pelissä nyt olisi selkeästi kerätä näitä vihreitä pulloja ja vältellä noita punaisia, sehän tässä nyt olisi idea. No nythän tällä mitään tietysti tapahdu, kun ei ole laitettu minkäännäköistä judanssia, että saataisiin noin osumaan. Eli rakennetaan nyt sellainen systeemi, että se saadaan osumis häsmäkkä, eli tähän kohtaan me määritetään, että tälle physics arcade, ja nyt ei käytetä collide, vaan overlap, eli silloin kun meidän pelaaja overlappää jonkun näistä pulloista, eli tuo cans, niin silloin mitä me tehdään, niin me kutsutaan jotakin funktiota, joka tässä tapauksessa on collect can, ja sille annetaan vähän parametreja nullia this. Nyt tietysti tarvii tehdä toi funktio. Näin. Ja tämähän nyt on hyvin simppeli, eli katsotaan tässä nyt, tietysti tähän nyt voisi
Eli oikeastaan me ei nyt vielä tarvita tähän muuta kuin, että se saa nyt parametrina siis sen playerin ja sitten sen putellin. Ja sitten me laitetaan vaan can ja destroy. No, nyt sieltä häviää putelli. Noin. No, tehdään sitten sellainen juttu, että lisätään meille muuttuja score, eli lähdetään tekemään tästä peliä. Ja silloin me täällä voidaan sitten tarkistaa, että jos tuo can key, eli mikä siellä nyt on olemassa, on yhtä kuin red, niin ei tuota, silloin score vähenee 10:llä ja muussa tapauksessa scorea sitten tietysti lisätään vaikka 5:osella, noin. Ja nyt me tietysti tarvittaessa voitaisiin johonkin tehdä tänne sellainen muuttuja kuin text. Ja täällä päivitetään sitä. No, se pitäisi nyt jossain tietysti asentaa. Eli tässä kun me createataan nämä kaikki jutut, niin tehdään tänne viimeisenä määritetään tämä score text yhtä kuin game add text. Minne se laitetaan? No, laitetaan se ihan tuonne yläkulmaan. Oikeastaan 5 ja 5 voisi olla hyvä kohta. Mitä sinne laitetaan? No, score on 0. Tässähän nyt tietysti ei. No, sinne voitaisiin tietysti vielä antaa tuota parametrina, että font size 32px ja fill valkoinen väri. Noin, nyt meillä lukee siellä score 0 ja sitten kun täällä saadaan pisteitä, niin me voidaan käydä päivittämässä sitä score-tekstin tekstiä. No ei nyt tollaista, kun se on tuota. Noin. Nyt siellä tuli not a number. Huomaamme heti, ettei se ihan toiminut niin kuin piti. No, nyt kun se alustetaan 0, niin nyt se luulisi, että toimiva. Nyt -10, sitten kerätään tuosta 5, noin. No, nythän se on ihan jees, se saatiin se nyt 0:ksi. Nytkään tämä peli ei vielä lopu missään vaiheessa, eli nyt se olisi kiva, jos se käyttäjä saisi jonkunnäköisen tiedon, että tiedon, että peli loppuisi, eli tehtäisiin jonkunnäköinen tarkistus, että siinä vaiheessa, kun kaikki nuo pallerot on kerätty, niin nuo vihreät pallerot, niin lopetettaisiin tämä peli. Eli tehdään tänne ihan tähän
tähän updatein alkuun tehdään tarkistusfunktio kutsu, eli number of cans. Ja sitten sinne annetaan cansit parametrina, ja tietysti ne nyt on kyllä globaali muuttuja, mutta tietysti ei saisi olla. Pitäisi vähän hioa tätä. Koodia, mutta tästä nyt päästä alkuun. Eli katsotaan, meillä on jonkunnäköinen counteri. Se on aluksi nolla. Sitten meillä on can. Ja katsotaan, että käydään läpi nuo kaikki purnukat. Noin, siinä on silmukka ja sitten can on kyllä tulee sekaisin erilaista koodia. Noin, ja sitten jos se can key on green, niin silloin me ollaan löydetty se ihan oikea putelli, ja sitten counter plus plus. Eli aina kun löytyy vihreä pullo, niin kasvatetaan counteria. No jos nyt kuitenkin sit sattuu käymään niin, että se counter on edelleen nolla, eli sieltä ei löydy yhtään vihreätä putellia, niin silloinhan meillä on peli on loppu. Joten voidaan tehdä sitten vaikkapa näin, eli game end on game at text. Eli laitetaan sinne taas jonkunnäköinen teksti. Teksti yli 1500 jaettuna kahdella ja 500 jaettu 2 miinus 300 ja sitten tuo 700 taisi olla tuo korkeus jaettu 2. Pistetään se sinne keskelle ruutua, niin sinne laitetaan juon. Sitten meillä oli jossain ne fonttikoot määritelty taas tuolta tuo, toimiskohan se. Ja yhtään tietoa, miksi nämä mun fonttimääritykset edes. No nyt, koko peli hävisi sitten siihen pisteeseen. Mutta joku typo jossakin. Aa, 142. Tuolta puuttuu. Noin. Ja nyt sinne tuli heti lukemaan juon. Se ei ollut se, mitä haluttiin. Mennään nyt tollasella. Nyt tää peli taitaa loppua siinä kohtaa, kun jäljellä on yksi vihreä putelli. Ei se nyt lopu siinäkään kohtaa. Mitäs täällä? Huonoa koodia.
Huonoa koodia on nyt. Length. Nyt katsotaan uudestaan, toimisiko toi nyt sillä nollalla. No niin, ja sitten uusi peli. Aina menee sattumanvaraiseen paikkaan noin vihreät ja punaiset putellit, niin ei koskaan tiedä. Jokainen pelikerta on vähän eri vaikeusasteeltaan. Noin. Nyt tähän voisi tietysti tehdä kellojutut ja sun muut, että kuinka nopeasti tämä peli päättyy, että päästäänkö alle 20 sekuntia tämä läpi ja niin päin pois, mutta ehkäpä ne jää sitten jollekin muulle koodattavaksi. Tuolla Phaserillähän nyt siis saa kaiken näköistä tehtyä. Itse nyt tein tuossa aikoinaan viime FGJllä tämän Snake 2048. Tässä nyt ei tietysti ole mitään fysiikka moottoria käytössä, mutta toimii silti ihan kivasti. Eihän sitä fysiikkamoottoria tietysti kaikissa peleissä tarvitse, mutta tuossa pomppupelissähän se oli ihan jees. Tässä pelissä nyt on äänet ja muutkin kumppanit, jos niitä tykkääpi käytellä. Ei itse tämänkään pelin lähdekoodi nyt mikään ihmeellinen, eli tässä nyt on toi tiedosto ja sitten se itse mun pelilogiikka on täällä. Saa käyttää ihan vapaasti, jos haluaa nimi mainittava. Eli tässäkin ihan vastaavalla tavalla me ladataan muutama kuva. Tässä nyt ei ole mitään muita kuvia kuin tuo itse Snakein. Siellä on useampi sprite, sitten on tuo backgroundi. Sitten ladataan muutama ääni taustalle soimaan. Sitten meillä on erilaisia näppäimiä käytössä. Ja defaulttina laitetaan äänet pois päältä ja niin päin pois. Niin, sitten meillä on tämä create, me luodaan tuo kenttä ja sinne sattumanvarainen NS-omena. Tietysti tässä se ei ole omena. Sitten meillä on mikä tuokin. Ruoan alustusta ja madon alustusta ja sitten tietysti näitä erittäin vaikeita juttuja, eli päänsiirto ja sitten noin merkejen yhdistyy, niin siinä täytyy vähän käyttää jo älyäkin, että saa toimimaan. Sitten jos mato osuu itteensä, niin kuollaan ja sellaisia. Sitten siellä pystytään hätätilanteessa X painamalla, kun sinne tuli suflaamaan, toi mato menee sekaisin. Sitten on meidän update-funktio, missä nyt ei muuta tehdä, kun käännetään sitä madon suuntaa ja tarkistetaan, että osuuko se mihinkään. Täällä on sitten erillinen muuttuja play, joka kertoo, että onko se peli päättynyt. Jos on päättynyt, niin ei tietysti enää tehdä yhtään mitään. Mut joo, ei tässäkään nyt montaa. Tässä on joku paristaa rivikoodia ja tosiaan sillä syntyi tällainen kiva peli. No, jonkun mielestä kiva peli. Eli semmottinen. Eipä tässä muuta. Nyt on tutustuttu Canvas Elementtiin ja Phaseriin. Ei me kyllä tonne oltu menossa kuin tonne. Se oli tämmönen.